Lähti. Tuossa on putkireiska. Keskellä ojaa. Ja se on hullut veljeksi. Hullut veljeksi, siinä on toinen veljeksi. Hullut oikeesti. Räjähtää. Pullistuu. Tästä on se kuuluu kunnan ääni. Ai joo. Nyt korvat taas. Tää linnu päljestyy. Kela ojaa. Kivennäisvesi pirkkaa. Kohta vetää takia. 1,5 litraa. Kaapas sulle yksi. Tuossa keskellä kuva näkyy. Ei näy oikein hyvin, mutta kyllä sen sittenkaan. Näkyy mun keppi se kuvassa. Pullistuu. Räjähtää. Joo, mä pelästyin. Et edes kattonut. No niin, jatketaan. Seuraava. Oi saatana. Kannon päällä. Tuolla keskellä kuvaa näyttää armaa. Tän Tossa. videon yksi tulee putki. Pommeja, on se kakkonen, eikä putki eikä pommeja. Näette sitten kun se jysähtää. On siellä kannon päällä. Näin tapahtuu puu. Eikö se on puu päällä, anteeksi? Eli päällä. Räjähtää. Nyt. Ei, kuulosta hyvältä. Aika hauskaa. Joku puukaan. Ei vittu kun jysähti. Kypreiska pommi. Tuossa nyt näkyy vaalea keskellä kuvaa. Kuuluu kova ääni. Ja joku ihminen ajaa noin nopea. Käyhän se noinkin nopeeta. Älkää peljestykö. Mä en sano ennen kuin se räjähtää. Ai saatana. Piu.